Mikkonen KUHMO Oy:stä. Toimin siellä koulutus- ja laatupäällikkönä. Kerron tässä lyhyesti KUHMO Oy:n toiminnasta, mitä teemme. Yritys on perustettu 1955 ja sahaustoiminta on käynnistetty 1959. KUHMO on KUHMOssa sijaitseva yksityinen sahausyritys. Vuosittain tuotamme 400 000 kuutiometriä sahatavaraa maailmalle. Korkealaatuisiin tuotteisiin tarvitsemme sitten kainuulaista puuta 800 000 kuutioa ja tuotteet menee sitten kotimaan lisäksi 25 eri vientimaahan. Tuotannossa kautta toimihenkilöitä kaikki on 140 henkilöä tällä hetkellä töissä. Meillä on tällä hetkellä rekrytointi menossa 10 uudelle oppisopimusopiskelijalle, eli 6 työntekijää sahausprosessihoitajiksi ja 4 henkilöä sitten kunnossapitohenkilöstön puolelle. Kesätyöpaikkoja meillä niin kuin nuorille, jos ajatellaan yläasteen, 7-8-9 luokkalaisia, niin kesätyösetelillä tietenkin voi hakea, eli tuommoista järjestelytöitä, auttavia töitä, mitä pystyttää heille tarjoamaan. Sitten lukiolaisia, jotka on jo 18 vuotta täyttänyt, niin pystyttää tarjoamaan palovartiointitehtäviin ja sitten myöskin ihan linjatehtäviä, että lähinnä paketointitöissä voi sitten näitä lukiolaisia hyödyntää.